8:20. Aamuluento. Se on parasta tottua opiskelussa siihen, että aamulla alkaa hommat ja teillä kestää ainakin 2 viikkoa, kun te tajutte, että suuri osa luennoista täällä yliopistossa alkaa 10. Mutta vielä mä voin elättää teille siinä illuusiossa, että näin on tosiaan. Ei, mutta ihan vakavasti, niin mä itse opiskelin aikanaan siihen tyyliin, että mä valitsin aina kaikki aamuohjaukset ja aamudemot ja aamuluennot. Että se johtuu ehkä siitä, että mulla on nykyään jo pari lasta kotona ja perheenkin puolesta vähän helpompaa, että hommat tehdään aamulla. Koulut ja työt ja sitten muita juttuja illalla, mutta tämä kurssi on nyt tosiaan tällainen, että aamusettejä ja ihan rehellisesti sanottuna niin tämä Agora on niin täyteen puukattu, täällä on kaikki tilat varattuja, että oli pikkusen hankaluuksia saada edes tällaista tilaa varattua, mutta nyt ehkä tosiaan jos porukkaa on näinkin paljon, niin täytyy vakavasti katsoa, että jos löytyisi isompi sali tuosta jostain lähimaastosta. Mä oon Antti Jussi Lakanen, yliopiston opettaja, FM, ja pistetään tuosta tuo järkyttävä nettisivukin näkyviin. Eli siinä näkyy mun työhuone. Se on tässä samassa kerroksessa parikymmentä metriä tonne päin siinä opiskelijoiden työtilan takana, siellä avotilan takana. Ja jos on akuuttia asiaa, niin kännykästä, mutta tavoittaa aika hyvin ja sähköpostilla ehkä jopa vielä paremmin. Mä oon opettanut täällä yliopistossa kesästä 2009 alkaen tuommoisella nuorten peliohjelmointikurssilla. Ja nuorten peliohjelmointikurssi on semmoinen yläkouluikäisille suunnattu viikon mittainen ohjelmointikurssi. Ja se tosiaan polkaistiin käyntiin tuossa 1,5 vuotta sitten. Ja siellä kurssilla ideana on saada pieni kosketus ohjelmointiin. Vähän tuntumaa siitä, että mitä näillä koneilla voi tehdä ohjelmoinnin kautta. Ja vähän tuntumaa siihen, että mitä täällä ehkä opiskelukin voisi olla. Ja niistä kokemuksista ja niistä tutkimustuloksista, mitä niihin kursseihin liittyy, niin syntyi myöskin tämän muotoinen ohjelmointi 1-kurssi, niin kuin millä te nyt olette. Mä vedin tämän kurssin viime keväänä ekan kerran, saatiin ihan hyvää palautetta ja nyt sitten toisen kerran tänä keväänä. Ja tää poikkeaa pikkusen aikaisemmista ohjelmointi 1-instansseista niin sanotusti. Siinä mielessä, että täällä on harjoitustyönä peli ja muutenkin tämä koko kurssi on silleen pelinomainen. Me tehdään aika paljon harjoitustehtävinä, viikkoharjoituksena erilaisia peleihin liittyviä juttuja. No tossa oli tuo mun kotisivu, mutta jos mun tiedot hukkuu jostain syystä, niin mikä on ihan jopa toivottavaa joillekin, niin täällä yliopiston etusivulla on tämmönen kun hakupalvelut ja täällä on henkilöhaku. Niin klikataan siitä. Niin tää on semmonen paikka, mistä te löydätte minun ja tarvittaessa muidenkin henkilökuntaan kuuluvia yhteistietoja. Laitetaan vaikka mun nimi tohon noin, se näyttää työhuoneen ja toi on tää sisäpuhelin täällä. Ainakin Agorassa, en tiedä nämä muista rakennuksista, mutta ainakin Agorassa on muutama sisäpuhelin tuolla ykköskerroksessa, niin millä voi soittaa ilmaiseksi näihin yliopiston Kattilassa on kans tuollainen. Joo. Käyttääkö sitä kattilassa kukaan? Käyttää. Okei. Hyvä. Pääseekö täällä nykyään soittamaan niin kuin vielä noihin ylioppilaskylän puhelimiinkin? En mä siitä. Okei. Joskus varmaan pääs. No joka tapauksessa niin tää on tää lyhyt numero. Semmonen on siellä.
Tää kurssi on siis ohjelmointi 1, mille te olette tullut ja tää on niinku nyt tavallaan suunnattu uusille tietotekniikan opiskelijoille. Mutta me ei suljeta täältä muitakaan pois, että vaikka et olisikaan tietotekniikka pääaineena tai et olisi aloittanut nyt tänä keväänä, niin saat olla mukana. Tää kurssikoodi on ITKP 102. Ja se on sama koodi kuin muillakin ohjelmointi 1-kursseilla, että vaikka tämä on tavallaan vähän erilainen ohjelmointi 1, niin kurssikoodi on sama. Ja tämä on nyt siinä mielessä erilainen, että tämä on, vaikka meitä nyt on tässä tilassa aika paljon näin ja tuolla on vapaa istuma, vaikka nyt sinne mennä. Tämä on kumminkin aika pieni. Normaalisti ohjelmointi 1 kurssi syksyisin, joka tietotekniikan laitoksella järjestetään, niin siellä on parisataa ehkä, 200-300 ihmistä. Että tämä on nyt teidän etu, että täällä on näin vähän ihmisiä. Me voidaan tehdä tästä vähän intiimimpi tilaisuus näistä luennoista ja te voitte kysyä vapaasti ja toivottavasti rohkenette vähän keskustellakin täällä enemmän kuin sitten semmoisella isolla massaluennolla. No niin, eli mä vedän näitä luentoja ja katsotaan tuolta sitten, tuolta löytyy näiden muiden herrojen nimet, eli täällä on Haataisen Simo, toisen vuoden opiskelija, eikö näin voi sanoa. Ja Simo on ollut mukana jo viime kesänä näillä nuorten pelikursseilla ohjaajana hienolla menestyksellä ja nyt sitten tällä kurssilla näissä niin sanotussa pääteohjauksessa mukana. Karppisen Tomi, koodausguru, ollut erittäin vahvasti kehittämässä tätä peliohjelmointikirjastoa, mitä me tällä kurssilla käytetään sitten harjoitustehtävien tekemiseen. Haluatteko te kertoa vielä jotain itsestänne? Muuta. Pelaatteko te? Joo, minkälaisia pelejä? Laidasta laitaan. Laidasta laitaan sovisi joku uusi peli. Mitäs Simo? World of Warcraft ja StarCraft 2 ja Dotaa ja joskus EVE Onlinea ja mitä näitä nyt on tämmöisiä koukuttavia aikaa vielä. Joo. Hyvä. Eli Simo ja Tomi on meillä päätehoksessa mukana ja hän on lisäksi sitten teidän kanssa tutkailemaan jotain harjoitustöitä. Eli te esittelette jossain vaiheessa heille teidän harjoitustyöt sitten ja he hyväksyy myöskin ne. Kiitoksia. Jos haluatte jäädä, niin voitte jäädä, mutta voitte mennä myös tekemään töitä. Joo. Tässä on meidän kurssin kotisivut. Ei ole ehkä ulkonäöllä pilattu, mutta nämä on aika hyvät siinä mielessä, että tämä on tämmöinen wiki-ympäristö. Kuinka moni tietää, mikä on wiki? Noin puolet. No, kuinka moni on joskus editoinut jotain wiki-sivua? Muutama muu nosti äsken kätensä, joka ei tiennyt, mikä on wiki. No joo, anyways. Tämä on siis wiki-ympäristö ja wiki tarkoittaa lyhyesti sanottuna sitä, että sitä voi tietyssä mielessä kuka tahansa muokata helposti. Eli nettisivujen tekeminen noin perinteisessä mielessä niin on HTML-koodin kirjoittamista ja niin edelleen. Siinä voi laittaa jotakin muutakin, mutta näiden wikisivujen muokkaaminen on aika helppoa. Näytetään sitten myöhemmin, miten se tapahtuu, mutta tässäkin on niin idea se, että te saatte osallistua. Eli jos te näette jotain virheitä tuolla oppimateriaalissa ja demoissa ja näin, niin te voitte jopa itse käydä niitä sivuja muokkaamassa. No, teillä ei valitettavasti vielä ole oikeuksia tuonne, mä en ole
niitä kerännyt laittaa, kun suuri osa teistä vasta eilen ilmoittautu tälle kurssille, mutta ne tulee sinne kyllä. Eli kotisivut näyttää tältä ja ruvetaan käymään tässä näitä läpi näitä juttuja. Eli jos nyt lähdetään ihan tuosta alusta, niin meillä on käytettävänä kielenä tämmöinen kuin C-sharp. Toi risuaita lausutaan sharp. Kuinka moni on kuullut tästä kielestä C-sharp? Joo, aika moni. Oletteko te jopa tehnyt jotakin C-sharpilla? Ei mitään. Oot kuullut. Mites sä takana? Ei. Okei. Onko joku tehnyt jotain C-sharpilla? Joo. No, siis just sellaisia wiki-sivuja, missä kaikki pääsee niin koodaamaan, että lähdekodia ja tekemään sellaisia sellaisia. Okei, no kuinka moni on käyttänyt Javaa? Joo, muutama. Aika samankaltainen kieli. Syntaksi on samanlainen, eli tapa miten sitä kirjoitetaan ja kirjoitusasuu ja näin. Eli C-sharp ja tämä on nyt niin kuin uusi tulokas ohjelmointikielissä. No uusi ja uusi on 10 vuotta jo ollut, tai ylikin 10 vuotta, mutta täällä yliopistomaailmassa vähän uudempi. Ja tosiaan niin kuin sanoin, harjoitustyö on peliaiheinen. No niin kuin sanoin, niin tämä on nyt toista kertaa pyörähtämässä käyntiin tämä kurssi. Ja me tehtiin aika paljon muutoksia tähän kurssikonseptiin viime kurssin jälkeen. Ja täällä materiaalissa ja näillä sivuilla tulee olemaan puutteita. Ja mä toivon niin, että te sanotte niistä sitten heti. Eli yliopisto-opiskelijoiden vika on minun mielestä se, että jäähän niin kyräilemään sinne taustalle ja ei kovin helposti sanota, jos joku on pielessä. Itsekin olen siihen syyllistynyt monta kertaa, mutta mä toivon niin, että te otatte nyt heti ensimmäisestä opiskelupäivästä tai toisesta opiskelupäivästä alkaen niin semmoisen asenteen niin, että tehdään yhdessä tätä hommaa. Mä oon itse valmistunut vasta viime huhtikuussa, että mulla on niin siinä mielessä aika tuoreessa muistissa kaikki opiskelujutut ja toivottavasti niin jonkin verran ymmärrän sitä, mitä tekin käytte tässä läpi opiskelujen alkuvaiheessa. Mutta pistäkää meille, ottakaa rohkeasti yhteyttä ja sanokaa, jos hommat mättää. Ihan mikä tahansa juttu tällä kurssilla ja opiskelussa. No sitten kohta 1 tärkeät linkit. Mä pistän tänne jokaisen luennon jälkeen ja jopa vähän ennen näitä luentoja joskus niin materiaalia. Eli pientä kirjanpitoa siitä, että mitä luennolla on käyty läpi, mitä materiaalia on jaettu, esimerkkikoodia, mitä on jaettu tai kirjoitettu tässä luennon aikana. Ja nyt täällä ensimmäisen luennon kohdalla on aika paljonkin asiaa. Täällä on esimerkkivideoita, katsotaan niitä kohta. Videoita vanhoista harjoitustöistä ja niin edelleen. Mutta tämä on niinku semmoinen, mikä teidän ehdottomasti kannattaa joka luennon jälkeen käydä tsekkaamassa läpi. Ja mä toivon, että te itsekin teette muistiinpanoja. Täällä on muutamalla kynä ja paperi mukana. Saa pitää läppäriäkin mukana. Jos se nyt ihan koko ajan Iltalehden sivulla surffaa. Niin läppärillä on hyvä tehdä muistiinpanoja ja katsoa näitä juttuja täältä wikistä samalla kun mä tässä höpöttelen. Eli toi on tuossa lihavoituna ekana linkkinä. No sitten toisena linkkinä ohjelmointikurssi. Tän varmaan suurin osa näkikin eilen, ketkä oli tuolla nimenhuudossa. Mutta ihan nyt lyhyenä kertauksena, eli tänä keväänä on mahdollista suorittaa tämän ohjelmointi 1 ja ohjelmointi 2. Ja justiin Vesan kanssa, lappalaisen Vesan kanssa, joka vetää tuota ohjelmointi 2. Eli tuota kurssia noin, niin juttelin ja hän sanoi niin, että se lähtee kohtalaisen hitaasti liikenteeseen. Eli jos on vähän pohjaa ja haluaa ryhtyä oikeasti töihin, niin ei muuta kuin sinne mukaan vaan. Kuinka moni on menossa nyt tämän ohjelmointi 1 lisäksi ohjelmointi 2 kurssille?
Pitäkääpä ihan käsi ylhäällä, mä lasken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 kappaletta, joo. Sitten toinen vaihtoehto on tosiaan se, että tekee nyt keväällä tämän ohjelmointi 1 ja ensi keväänä sitten ohjelmointi 2. Ja sitten tässä välissä tai tossa välissä sitten syksyllä tekee muita opintoja. No, näistä ei sen enempää. Sitten meillä on tossa tommonen ohjelmointi 1 Caesar Wiki. Ja tää on nyt ehkä tämmönen linkkilista. Täällä on tämmösiä työkaluihin liittyviä linkkejä, materiaaliin liittyviä vinkkejä ja muita linkkejä. Tää on niinku semmonen, mikä ei ole niin aikaan sidottu. Ehkä tuommoista yleistä C-tietoutta, mikä liittyy nimenomaan tähän ykkösohjelmointiin. Ja tää on semmonen nice to know sivusto, mitä voitte käydä sitten lukemassa iltalukemisena. Joo, eli tossa on toi alkamisajankohta ja kurssien ilmoittautuminen. Onhan kaikki ilmoittautunut kurssille. Kuka ei ole ilmoittautunut vielä kurssille? Sä et ole. Ei ole vielä korttitullut. Joo. Onks muita? No sitten kun saat korppitunnukset, niin käy pistämässä raksiruutuun ja seuraavana sitten kurssilla käytettävät työkalut. Me käytettiin viime keväänä Visual Studio 2008 ja tänä keväänä me käytetään 2010. Eli tää on nyt ihan uusi Microsoftin tämmönen kehitystyökalu. Ja kuinka moni on käyttänyt Visual Studiota joskus? Sä oot käyttänyt. 1 on käyttänyt. No niin, hyvä. Tulee heti uusi työkalu kaikille, melkein kaikille. Eli tää on semmonen työkalu, millä voi tehdä niin kuin ihan ammattitason kamaa. Eli tää ei ole mikään semmonen leluympäristö. Mä puhun näistä leluympäristöstä vähän lisää myöhemmin. Visual Studion te saatte ilmaiseksi netistä, eli siitä on tämmönen Express-versio, joka on ihan kaikille maksuton. No lisäksi sitten kun te olette ITK, eli informaatioteknologian tiedekunnan opiskelijoita, niin te saatte tuolta MSDN AA-palvelusta tämmöisen Ultimate-version myöskin maksutta käyttöönne. Eli opiskelujen ajaksi te saatte tommosen, koska on tuo nyt joku muutaman 1 000 euron arvoinen ohjelmisto, niin saatte sen tuolta ladattua. Onko teille puhuttu tästä MSDN AAsta vielä? Ei. No se tulee varmaan tuossa Itky 100-luennolla tänään iltapäivällä toivottavasti esille. Se on tämmönen Microsoftin Academic Alliance, eli ei mikään anonyymit juttu, vaan tämmönen opiskelijasopimusjutska. Ja voitais nyt itse asiassa katsoa toi, kun tää on itse asiassa niin hyvä juttu. Eli tää toimii teidän noilla käyttäjätunnuksilla sillä erotuksella, että tuohon tulee, no jos tää nyt on sama kuin viime keväänä, niin siihen tulee teidän käyttäjätunnus @cc.ju.fi. Eli muuten sama kuin teidän sähköposti, mutta siihen tulee toi cc. Tuohon eteen. Eli sitten kun nämä on aktivoitu, niin te pääsette lataamaan täältä Software-kohdasta ohjelmia. Ja täällä on siis Microsoftin kaikki ne ohjelmat, jotka kuuluu tähän Academic Alliance-sopimukseen. Täällä on muun muassa Windows 7 Professional. Se on Office. Ei. Office ei ole. Se ei kuulu tuohon sopimukseen, valitettavasti. Officenhan, no joo, siitäkin oli joku tarjous IT-opiskelijoille. Niin. Sen oli kysymys, jos ei ole varsinainen Office. Joo. En tiedä. Mäpäs pistän kysymyksen ylös. Että
saako noita ohjelmia muut kuin IT-opiskelijat. Ja kun mä saan sen selville, niin mä pistän sen teille kaikille tiedoksi tämän kurssin sähköpostilistalle. Eli se on Visual Studio, ja tätä tarvitaan tuossa, ei nyt ihan tällä viikolla vielä, mutta ehkä ensi viikolla. Eli jos teillä on omia tietokoneita, niin sitten kannattaa siihen mennessä se asentaa. No sitten tämmönen XNA Game Studio 4. Ja XNA on semmonen ympäristö, lyhyesti, mikä on tarkoitettu pelien tekemiseen. Microsoftin kehittämä tämmönen peliframeworkki. Ja sen päälle me ollaan tehty sitten 2009 aloitettu tekemään tuommoista ohjelmointikirjastoa. Ja nimi on Jypeli, tulee Jyväskylän yliopisto ja peli. Ei mitään sen syvällisempää siinä. Eli nämä on tavallaan ne kamat, mitä teidän pitää omalle koneelle asentaa, jos haluatte tehdä omalla koneella harjoitustehtäviä ja sitten harjoitustyön. Työkalujen asentamisohje on tuolla nuorten peliohjelmointi-wikin puolella ihan aavistuksen verran vielä kesken, koska tämä Game Studio 4.0 on niin tuore juttu, että ei ole noita ohjeitakaan vielä keretty täysin kirjoittaa auki. Joo. Miten tuo runnaa pimeällä tuo Visual? Joo. No kuinka moni on Mac tai Linux käyttäjä? 1, 2, 3, 4. Sulla oli Linuxi. Mä veikkaan, että sillä Macin virtuaalisella Windowsilla, ja siihen Windowsiin saatte siis sitten lisenssin tuolta AAsta, niin muistaakseni se toimii ihan hyvin sillä. Sitä viime keväänä joku mun opiskelijoista kokeili. Linux-miehille ja Linux-naisille mulla on vähän huonoja uutisia. Eli tällä hetkellä ei ole tapaa, millä tämä homma pelittää Linuxilla. Winestä en ole ollenkaan varma. Mutta kokeile ja ilmoita mulle, miten kävi. Mutta nämä ohjelmat on kaikki asennettuna tuonne mikroluokkiin. Eli mikroluokista pystytte, muistaakseni 8 asti on mikroluokat joka päivä auki. Viikonloppuisinkin taitaa olla, olisiko 8 asti, en nyt muista tarkkaan. Mutta tämä on pieni semmoinen kehitysprosessi vielä Linux-juttu tässä, että valitettavasti ei tällä hetkellä ole tuettu. Linuxillehän on C-kehitin tai .NET-kehitin nimeltä Mono, eli periaatteessa pystyy aika ison osan noista tehtävistä tekemään sillä Monolla, mutta kun sitten Monolla ei pysty käyttämään XNAta, niin se on siinä se ongelma, miksi ei pysty tekemään harkkatyötä sillä. Okei, eli kurssi muodostuu nyt sillä tavalla, että näitä luentoja on 22 kappaletta suurin piirtein, plus miinus jotain. Ja alkoi siis tänään ja loppuu tuossa huhtikuun, olikohan 4. päivä on viimeinen luento. Tentti on näillä näkymin 8.4. Eilen illalla sain noi tenttipäivät. Pientä epävarmuutta on vielä siinä, mutta todennäköisesti tentti tulee olemaan 8.4. Mutta mä pistän heti tonne wikiin sitten tiedon siitä, että milloin tentti on. Ja 2 uusintaa. No sitten mennään tähän näin, mikä on aika tärkeä pointti. Eli ensinnäkin tämän kurssin laajuus on 6 pistettä. Ja tossa on toi sisältö. Nämä käsitteet ei nyt ehkä vielä teille sano mitään, enkä mä niihin nyt mene sen tarkemmin. Mutta ensimmäinen tärkeä pointti on tuo. Eli esitietovaatimuksia ei juurikaan ole. Jos tunnistat, milloin kone on päällä, se on aika hyvä juttu. Jos osaat laittaa sen päälle, vielä parempi.
Eli tällä kurssilla niin kun sen lisäksi, että täällä opetellaan ohjelmoinnin alkeita, niin täällä tulee aika paljon tähän tietokoneen käyttöön liittyvää juttua, mutta myöskin sitten semmoinen ohjelmointimainen tai ohjelmointimainen ajattelu, loogista ajattelua, sitä pyritään kehittämään myöskin. Mutta sitten tähän seuraavaan kohtaan mä haluan myös jonkun verran käyttää aikaa, eli laskennallinen työmäärä tällä kurssilla on 14,5 tuntia viikko. Eli jos teillä on tää ja ohjelmointi 2 päällekkäin, 6 + 8 pistettä, ohjelmointi 2 työmäärä oli muistaakseni 16 tuntia viikko. Jos sitä äkkiseltään laskee, niin 30 tuntia viikko. No mistä tämä muodostuu? No ensinnäkin yksi opintopiste vastaa tuommoista tuntimäärää, ja tämä on siis laskennallinen, tämä on keskimäärin. Jollakin voi mennä enemmän, jollakin voi mennä vähemmän. Ja kurssin laskennallinen työmäärä on 160 tuntia, ja tämä muodostuu sillä tavalla niin, että kun meillä on 4 tuntia luentoja viikossa, niistä tulee 44 tuntia. Demojen palautustilaisuudet on maanantaina kello 8, missä käydään läpi niitä viikkoharjoituksia, niistä tulee 22 tuntia yhteensä. Ja demoja kotona. Ja mä en yhtään valehtele, kun mä sanon, että tuo voi olla jopa vähän optimistinen luku. Eli tämän kurssin pointti on $1. Eli se mitä te teette siellä kotona, niin se korreloi aika suoraan siihen, että miten te tulette menestymään tällä kurssilla. Toki mä toivon, että te istutte näillä luennoilla ja kuuntelette ja juttelette mun kanssa ja keskenänne. Käytte noissa demojen palautustilaisuuksissa, koska ne on toiseksi tärkein asia. Niin Tämä on se juttu, eli ohjelmointia ei voi oppia mitenkään muuten kuin itse tekemällä. Se on vaan silleen, siitä ei pääse yli eikä ympäri. Voi kuunnella 1000 luentoa ja lukea 100 kirjaa, mutta jos ei itse ota lusikkaa kauniiseen käteen, niin sitten se on vähän niin kuin, jää vähän puolittaiseksi se tieto. Oliko tästä kysyttävää työmäärästä? Niin kuin sanoin, niin jollakin voi mennä enemmän, jollakin vähemmän. Joku, jolla on vähän taustaa ja enemmän harrastanut tätä hommaa, niin sillä voi mennä ehkä jonakin viikkona vaan 1 tunti demoin tekemiseen, mutta ei ole 1 eikä 2 opiskelijaa, kun on mennyt vähän enemmän kuin 4 tuntia. Mutta sitä ei silti tarvitse pelätä, että tää ei ole mitään, no ei voi oikein sanoa tähtitiedettäkään, mutta ei ole mitään semmoista niin kuin ylimaallista, että nämä on kumminkin ihan tehtävissä olevia asioita. Harjoitustyöhön on varattu 30 tuntia, ja tuossa harjoitustyössä mä sanoisin, että enemmänkin ongelmaksi muodostuu se, että sitä ei pysty lopettaa. Kun näihin tahtoo ihan koukkuun näihin juttuihin, ja no vaikka itse sanoinkin, niin varsinkin näihin pelijuttuihin niin on helppo jäädä koukkuun. Että joskus joutuu jopa toppuuttelemaan, että koita nyt vaan pistää finaalisille hommalle ja palauttaa se harkkatyö, ja se on siinä, että ei tarvitse kumminkaan täydellisyyteen pyrkiä sitten kaikessa. Okei, se siitä. Sitten mennään noihin demotehtäviin. Eli harjoitustehtäviä sanotaan demoiksi. Ja niitä palautetaan viikoittain. Ja demotehtävät ilmestyy tämmöiselle omalle sivulleen tänne. Ja tässä on idea se, että mä annan tehtävät. Yleensä tälleen viikon ekalla luennolla. Nyt justiin kattelin tossa, että näissä demoissa oli vielä muutama virhe, eli älkää nyt vielä ruvetko näitä tekemään. Mä korjailen niitä tuossa vielä tänään, mutta saatte vähän ideaa, että mistä on kysymys. Eli täällä on yleensä 6 tehtävää. Ja sitten lisäksi on tommosia bonustehtäviä ja sitten on vielä tämmöisiä G-tehtäviä, mitkä on gurutehtäviä. Eli tällä kurssillahan on se ongelma niin, että te ette ole samalla tasolla. Toiset tulee ihan niin kuin ne ei ole suurin piirtein tosiaan koskaan pistänyt tietokonetta päälle. Ja toiset on jo ollut Googlella töissä tyyliin pari vuotta ohjelmoijana. No ei nyt ihan, mutta siis
voi olla niin kuin tosi isoja eroja. Ja tämä on niin kuin vaan tapa, millä mä vähän eriytän tätä opetusta. Eli te, joilla on taustaa, niin teille nämä perustehtävät voi olla helppoja, niin käyttäkää aikaa noihin. Ja näistä saa myös sitten lisäpisteitä. Eli tämä pistelasku menee sillä tavalla niin, että näistä perustehtävistä muodostuu se, mennäänpäs tänne toisella kalvolla oli paremmin toi hyvityspisteiden lasku. Eli demotehtävistä pitää tehdä vähintään 40%, siis kaikista tehtävistä, ja lisäksi vähintään 2 tehtävää per kerta. Eli mä vaadin niin, että joka kerta jokainen palauttaa vähintään 2 tehtävää. No miksi pitää palauttaa vähintään 2 tehtävää? No sen takia niin, että ihan ensinnäkin, että te ette putoa pois kurssilta. Jos jää pari luentoa käymättä ja muutamat demot palauttamatta, niin sitä vaan niin helposti sitten ajattelee, että mulla on niin paljon muitakin kursseja, että antaa olla. Ja muistutan siitä, mitä Vesa eilen sanoi, että älkää ikinä lähtekö niin kuin silleen kurssille niin, että käyn 2, 3, 4 viikkoa kattelemassa ja jos ei siitä nyt sitten tule mitään, niin antaa olla. Älkää lähtekö siihen. Eli palauttakaa joka kerta 2 tehtävää, vähintään ja mielellään enemmän. Ja jos palautatte puolet tehtävistä, niin saatte tenttiin hyvitystä 2 pistettä. Ja jos palautatte lähes kaikki tehtävät, niin saatte tenttiin hyvitystä 6 pistettä. Ja tämä 6 pistettä vastaa niin kuin yhtä kokonaista tenttitehtävää, eli täydet pisteet tavallaan yhdestä tenttitehtävästä. No tilannehan on se, että jos te teette 90% näistä harjoitustehtävistä, niin te historiatietojen mukaan, niin jos historia toistaa itseään, te tulette saamaan sitä kurssista 5. Eli niin kuin sanoin äsken, niin se demotehtävien tekeminen on tällä kurssilla se pointti, ja jos te teette hyvin demotehtäviä, niin te tulette myöskin sitten oppimaan ja saamaan hyvä arvosana tästä kurssista. Mutta siis tähän laskukaavaan, kun se kuitenkin teitä kiinnostaa, niistä perustehtävistä tulee se 6 pistettä per demokerta. No jos te teette niitä bonus- ja guru-tehtäviä, niin te voitte saada enemmän, kumminkin sillä tavalla niin, että maksimissaan 8 pistettä. Ja sitten kun aikanaan lasketaan näitä hyvityspisteitä, niin teillähän voi olla esimerkiksi nyt vaikka sanotaan nyt vaikka demo 1-kerralta 8 tehtävää tehtynä, mutta se miten se lasku menee, niin sitä verrataan niihin perustehtävien määrään. Eli tavallaan, jos te olette nyt tehnyt bonuksia, niin te saatte vähän yli 100% ykkösdemoista. Ja jos te teette sitten kakkosdemoista vaikka 5 tehtävää niistä 6 perustehtävästä, niin tässä teillä olisi nyt 13 tehtävää tehty niihin 12, johon verrata. Ymmärrättekö? Eli nyt tästä tulisi niin kuin jo 100% pisteitä. Tavallaan noilla bonus- ja kurutehtävillä on mahdollisuus jopa kerryttää vähän enemmän kuin tuo 90 tai 100%. No, edelleen mä nyt jankkaan tätä asiaa, mutta tässä on 2008 vuoden tilastoja siitä, että miten näiden demotehtävien palauttajien määrä on kehittynyt. Eli tuossa ykkösdemot on vuonna 2008 palauttanut 205 opiskelijaa, tämä on Lappalaisen Vesan kurssilta. Ja trendi on ollut se, että palauttajien määrä on pudonnut. Esimerkiksi 7 demot on palauttanut enää 140 opiskelijaa. Ja tämä tarkoittaa vaan sitä, että näitä demoja on tehtävä tosissaan. Tässä alussa tulee aika helppoja juttuja. Me lähdetään hyvin hitaasti liikenteeseen ja käydään parit ekat demot, niin ihan semmoisia perusasioita läpi. Toki siellä on sitten niitä bonus- ja kurujuttujakin, mutta kuitenkin. Mutta se aika nopeasti vaikeutuu sitten se asia. Eli tähän täytyy sitten keskittyä, ja jos tuosta demo 4-kerrasta vaikka katsotaan, niin siellä on keskiarvona ollut 3,9 tehtyä tehtävää verrattuna tuohon ekojen demojen 5,8.
Eli toivon tietysti, että tämä trendi ei ole tällainen tällä kurssilla, vaan mieluummin näin päin. No niin, eli nyt toivottavasti on tarpeeksi monta kertaa sanonut niin, että demotehtävät on se juttu tällä kurssilla. Demotehtävät palautetaan tämmöisellä nettidemon www-ohjelmalla. Ja tuossa oli se linkki, jota mä nyt klikkasin, ja se vie tämmöiselle korpisivulle, mikä kertoo, että tämä tunnuksen tiedot välitetään kolmannelle osapuolelle. Ja teidän täytyy hyväksyä tämä tietojen luovuttaminen, siis ei sitä nyt luovuttaa mihinkään muualle kuin tänne meidän laitoksen tähän ohjelmaan. Eli voitte ihan hyvin hyväksyä sen. Ja tällä sitten palautetaan näitä demoja. Ensimmäisenä pitää laittaa demokerran numero. Ennen kuin painetaan tuosta lähetä nappia, niin tsekatkaa aina, että teillä on oikea kurssi tässä otsikossa. Jos olette mennyt jonkun väärän linkin kautta vahingossa, niin, tai jos todennäköisempää on se, että minä olen jättänyt johonkin vanhan linkin, niin tsekatkaa, että tuossa on tuo otsikko. Eli tämän kevään ohjelmointi 1. Ja sitten tuossa näkyy teidän käyttäjätunnus. Eli demokerran numero ja lähetä, niin täältä pystyy sitten lataamaan näitä tiedostoja, eli lähdekoodia ja muita tiedostoja. Jos mä klikkaan tuosta selaa ja otetaan täältä nyt joku tiedosto, vaikka nytten tuolta noin peli.cs, nämä kooditiedostot, joita toi Visual Studio tekee, niin on tommosia CS-päätteisiä. Avataan se. Ja sen jälkeen pistään tehtävän numero, eli jos on nyt olisi vaikka tehtävän numero 1, pistän siihen 1. Ja sitten 0–1 desimaalilukuna, montako pistettä mä annan tästä itselleni. Eli nyt teidän pitää tehdä sitten itse arviota siitä, että kuinka hyvin tämä tehtävä on tehty. Jos yrititte oikeasti, mutta se ohjelma ei jostain syystä toimi, niin siitä voitte kumminkin antaa itsellenne jotakin. Arvioikaa itse kuinka paljon. Mä en nyt sano mitään kuinka paljon se pitäisi olla, mutta jos on vaikka niin kuin silleen, että toimii melkein, mutta tässä on joku juttu, mitä mä en saanut toimimaan, niin sitten se voisi olla vaikka 0,8. Ja kommentoikaa aina. Laittakaa siihen niin, että tehtävässä oli yksi juttu, jota en tajunnut, ja vaikka pieni selitys. Tämä antaa mulle sitten informaatiota, ja tämä näkyy tämä kommentti myös muille. Joo, se näkyy myös muille opiskelijoille. Ja sitten kun mä lähetän tuosta lähetettiedostot, niin tänne tulee sitten näiden tehtävien nimet tai näiden tiedostojen nimet, joita mä oon lähettänyt. Ja tosta kun mä klikkaan index.html, mun pitää varmaan ensin klikata tuosta päivitä, index, ja nyt, yes. Eli siitä päivitä, niin sitten täällä näkyy nämä tiedostot, joita mä oon lähettänyt, tehtävän numero, pistemäärä ja oma kommentti, ja sitten se koodipätkä näkyy tässä. Eli voi vielä sitten tsekata, että oliko ne nyt oikeat tiedostot. Jos tuli virhe, niin näitä pystyy täältä poistamaan. Eli voitte lähettää näitä tehtäviä tänne, kirjautua ulos tuolta logout, tämmöinen kaunis logout-painike, ja tulla uudestaan sisään ja tehdä muutoksia. Eli ei tarvitse kerralla lähettää. Voitte useampaan kertaan lähettää näitä tehtäviä. Noin. Ja demot tulee aina lähettää ennen demotilaisuuden alkua, eli demot alkaa maanantaina kello 8.15, niin sitten demot pitää olla lähetettynä siis siihen mennessä. Tai no sanotaan nyt 7.30, niin mä kerkeen käydä sitten noutamassa ne tuolta palvelimelta. Eli sovitaan nyt tässä näillä puheilla, että 7.30 maanantai-aamuna pitää olla demot. Ja koska tämä on wiki, niin mä muokkaan se heti tuonne. Demot tulee lähettää aina ennen 7.30 ennen demotilaisuuden alkua. Noin.
Ja kyllä viime keväänäkin taisi olla vielä tuossa 8 maissa aamulla lähetetty, että koko yö väkerretty jotakin ja sitten joku pistää aamulla tulemaan demot. No joo. Ja me pidetään minuutin päästä tauko, mutta mä mainitsen vielä tästä, että koska demot on osa kurssin suoritusta, te saatte niistä hyvityspisteitä tenttiin ja tietenkin se on olennainen osa sitä oppimista, niin suhtaudutaan lunttaamiseen vakavasti. Eli älkää niin kuin alentuko sellaiseen. Tuossa näitä demotehtäviä saattaa pyöriä tuolla netissä. Niitä saattaa pyöriä tuolla linkin toimistossa ja valmiita vastauksiakin niihin. Älkää lähtekö sille tielle. Ottakaa niin kuin se oma työnne niin kuin vakavasti ja arvostakaa tätä kurssia ja arvostakaa itseänne sen verran niin, että viitsitte nähdä sen vaivan, että itse teette sen, mikä teidän kuuluu tehdä. Nyt saa kysyä, jos on näistä hallinnollisista asioista kysyttävää. Mikä se pisteskaala oli siinä? Se siis 0-1? Joo, hyvä. Eli jos on tämmöinen 1 pisteen tehtävä, niin kuin nämä perustehtävät on, tehtävä 1, tehtävä 2, niin näistä 0-1 pistettä desimaalilukuun on jotain siltä välillä. Mutta sitten täällä on näitä kurutehtäviä. Niin kuin tässä on G1-2, niin tämä tarkoittaa 2 pistettä. Eli tästä sitten voi antaa 0-2 jotain siltä välillä. Täällä on näistä pisteytyksistä vielä jotakin, mutta siis just näin. Eli 1 pisteen tehtävästä 0-1 ja jos on useampi numero, niin sitten sen mukaisesti voi olla jopa 1-3 jossakin tapauksessa. Muuta. Joo. Milloin nämä demojen teopalvelut? Heti. Joo. Eli niin kuin sanoin, niin täällä ykkösdemoissa oli vielä pari virhettä, niin älkää nyt tauon aikana lähtekö niitä tekemään. Mutta heti alkaa demot. Perjantaina on ensimmäiset ohjaukset. Mainitsinko mä jo niistä? Eli ohjauksissa sitten tehdään periaatteessa näitä demoja. No ihan ensimmäisessä ohjauksissa nyt tehdään vähän muutakin, mutta periaatteessa siellä sitten harjoitellaan noiden demojen tekemistä. Joillakin yliopistokursseillahan on niin, että ohjauksissa tehdään vähän niin kuin demoihin liittyvää juttua ja sitten on demot erikseen. Mutta tällä kurssilla nyt pääsääntöisesti kumminkin ohjauksissa niin tehdään ihan niitä demoja. Anteeksi? Kuinka välttämättömiä nämä ohjaukset ovat? No, siis ei ne pakollisia ole, mutta siellä on ohjaajat paikalla. Eli se on semmoinen tilaisuus, missä on mahdollista saada niin kuin heti apua niiden tehtävien tekemiseen. Ja viime keväänä siellä kävi melkein kaikki. Että kyllä se niin on niin kuin huomattu niin, että sille on tarvetta ja tilausta noille ohjauksille. Että ehdottomasti kannattaa niihin tulla. Vielä. No sitten tällä laitoksella ja muillakin laitoksilla niin luennoit tapaa pitää 1,5 tuntia putkeen. Meikäläinen ei pysty siihen. Ja mä uskon niin, että tauko tässä välissä tekee ihan hyvää. Eli nyt pidetään semmonen 15 minuutin tauko ja jatketaan 9:20.